Aika usein pojat kokevat, että esimerkiksi koulun opetuksessa he ovat tietysti ikään kuin kohteita, joille opetetaan, miten kuuluisi elää. Eli siinä on vähän tällaista paasaamisen tuntua. Ja siinä mielessä pojat toivoisivat, että se opettaja tai kasvattaja kohtaisi heidät niin kuin oikeasti yksilönä ja huomioisi sen heidän elämäntilanteensa ja heidän tiedon tarpeensa. Ja että se kasvattaja olisi tietysti asiantuntija, että se olisi myöskin avoin, rehellisen oloinen ja suora siinä, mitä hän esittää. Eli kerta kaikkiaan, että se kasvattaja olisi inhimillinen ihminen, joka kohtaa pojat inhimillisenä ihmisenä. Mutta että kuitenkin, että on riittävän jämäkkä ja myöskin omaa kokemusta näistä asioista, että ei puhu pelkästään teorian kautta, niin se vakuuttaa poikia siitä, että kysymyksessä on ihminen, jota kannattaa kuunnella, joka ymmärtää heidän elämäntilannettaan ja joka on nyt riittävä asiantuntija ja joka ei myöskään hämmennyt tällaisista poikien välillä aika vauhdikkaista kysymyksistä, jolla pojat sitten saattavat testata opettajaa ja katsoa, että pystyykö se oikeasti keskustelemaan näistä asioista vai meneekö se lukkoon, jos heittää jonkun vähän härskimmän kysymyksen.